Moikka moi, Pepo tässä. Haluan näyttää tänään yhden Netflix-tempun. Nimittäin tiesitkö, että Netflixissä on joukoittain genrejä, mistä et ole koskaan kuullutkaan? Jos haluat katsoa tietysti perusgenrejä, kuten toiminta tai kauhu, löydät tällaiset helposti. Mutta Netflix saattaa silloin tällöin esittää sinulle erilaisia tosi kummallisia genrejä, kuten kaverikyttäelokuvat tai jotain muuta sellaista. Mitä nämä genret on ja miten niitä löytää? Näitä alagenrejä nimittäin on itse asiassa kymmenittäin, ellei sadoittain, ja pystyt itse asiassa purkamaan niitä, kun haluat selata sellaisia itse. Ne eivät kuitenkaan löydy Netflixistä, vaan meidän pitää mennä hieman kiertokeinolla. Ennen kuin vinkkiin mennään, kannattaa katsoa myös sitten tätä videota sekä kanavani muita videoita. Tilaamalla tämä kanava saat niitä helpoiten tuohon omaan somesyötteeseesi. Kannattaa myös käydä tykkäämässä tästä videosta, sillä tavalla saat sitten autettua kanavaani kasvamaan. Mutta sitten asiaan. Katsotaan, miten löydät Netflixin kätketyt genret. Aloita avaamalla seuraava osoite, netflix-codes.com. Täältä löydät listauksen kaikista Netflix-koodeista ja pystyt helposti avaamaan niitä suoraan hyperlinkille, jos haluat käyttää Netflixiä selaimesi kautta. Esimerkiksi tältä etusivulta löydän suoraan muutaman vinkin. Pääkategoria Christmas eli joulu, mutta sen alta löydänkin erinäköisiä alakategorioita, kuten Feel Good Christmas Children Family Films tai Goofy Christmas Children Family Films. Jos poimin jonkun muun kategorian, otetaan vaikkapa horror movies tältä sivusta. Horror movies on iso genre, mutta voisin tältä valita suoraan zombikauhuelokuvia, yliluonnollisia kauhuelokuvia tai vaikkapa hirviökauhuelokuvia. Löydät todella monia muitakin kategorioita, ja kaikki näistä eivät tule suoraan elokuvagenrejä, kuten LGBTQ tai sitten TV shows, josta pystyt valita sopivan vaihtoehdon. Mutta poimit tältä pääkategoria ja poimi sitten alapuolelta alakategoria. Tämä ohjaa sinut suoraan Netflixiin ja pääset sieltä sitten tutkailemaan kyseiseen genreen meneviä elokuvia ja ohjelmia. Kiintoisen sisällön löytäminen Netflixistä ei ole tämän vaikeampaa. Selaimessa voit tietysti käydä läpi näitä, ja jos haluat avata nämä älypuhelimessa, siis se on sitten pikkusen mutkikkaampaa. Yleensä on näppärämpää selaimessa etsiskellä ja käydä läpi näitä genrejä, pistää sitten mieleen, mikä video sieltä haluaa katsoa, ja laittaa ne vaikka omalle katselulistalleen, ja sitten katsoa ne suosikeista. Mutta tällä tavalla pääset Netflixissä käsiksi hieman jännempiin kategorioihin. Me voimme kiittää ja kuittaa.